Moi, mä oon Heidi ja mulla on sulle tärkeää asiaa. Tän tarinan nimi on Pelon varjo. Pelon varjo on liike henkistä lähisuhdeväkivaltaa vastaan. Me tehdään musiikilla ihmeitä ja kerätään varoja niille, jotka tänäkin päivänä elää pelkojen varjoissa pääsemättä uuteen nousuun. Tää on haaste sulle. Mä oon Pul Mentula ja tässä on mun 8 haaste. Mä haastan teidät kaikki tekemään 8 haasteen. Osallistu kampanjaan tekemällä oma 8 haaste, vai mielikuvitus on tuotoksesi rajana. Jaa 8 haaste Instassa hashtagillä 8 haaste tai Facebookissa tai omissa somekanavissasi ja näytä, että oot mukana tekemässä hyvää. Seuraa Pelonvarjo-liikettä Facebookissa, Instagramissa tai netissä osoitteessa www.pelonvarjo.fi.